Mitä parhainta lauantai-iltapäivää, lämpimät jääkiekon ystävät, tervetuloa Mikkeliin Playout-sarjan toinen osa luvassa. Ex-Pelicans pelaa kultakypärää Apadonadolle, viivan kautta mennään Johansson. Johansson laittaa ruuhkaan, Apadonado, hyvä levitys, Haatanen! Taitaa osua siinä Riihiseen, joka melkoisen heittäytymisen siinä tekee. Staan Perssonille, Olsen. Olsen, hyvä vastataklaus Olsenilta Luhankaan, näin saa Jukurit jälleen koostumukset kuntoon. Arola ampuu kaukaa ilman maskia ja Partosakilta ensimmäiset show-elkeet tähän iltaan. Siellä ei ollut trafiikkia Partosakin edessä, jotenka tämä laukaus ei sitten vaikeuksia aiheuta sitä kautta. Berardinelli liikkuu luistin oikeinkin kivasti, mennään Jukurit pääsee takaisin alueelle sisään. Persson. Arola, Olsen. Arola. Sitten Persson vielä Keelisin! Kiekkomaali, Jukurit johtaa! Ylivoimalla tulee tulostamme, Max Ellis maalin tekijänä. Ja kotiyleisö on aihetta juhlaan ensimmäistä kertaa tänä iltana. Saa pidemmän hyökkäyksen aikaan Arola. Nyt se tulee sitten Hynninen jäälle, Jukurit vaihtaa kiekolla. Hynninen. Nimenomaan kiekkoon kiinni, Arola. Hynninen. Sitten Dobakake, Apadonado maalin edustalta. Kimmokkeiden kautta kiekko ristikulma. Piitulainen, Apadonado. Kultakypärä laittaa siihen Hynniselle, mutta hänen laukauksensa suoraan Partosakin syliin. Päätyy Einari Luhangan kanssa. Olsen menettää mailansa, kaatuu jään pintaan. Tuomaristo ei tähän puutu. Johannessen. Jos eilen oli vähän sellaista hakemista, tunnustelua, niin nyt tuntuu, että tässä aika samoin sähköä ilmassa kuin Johannessenin laukaus tolppaa. Pelicansin vaarallisin tilanne tähän toiseen erään syntyy siitä vasta hyökkäyksestä. Läpimurto kypärässä pelaajat Hynninen, Kumpulainen vastakkain. Poletin hyvät käännökset häneltä. Poletin on murtautua jopa sinne maalitekoon. Poletin ei Pelicansin paidassa ole liigamaalia vielä tehnyt. Siinä oli kiekko. Johansson, Apadonado, nyt on melkoista sekoilua sitä Jukurin alakerrassa. Brykman laittaa viereen, nyt sahataan, mutta mikä torjunta Evan Paitenhaisilta. Aivan järkyttävää koomailua Jukurit alakerralta, mutta maalivahti Evan Paitenhais nyt sitten. Laukaukset toistaiseksi puuttuvat. Tukiainen, vielä mennään Kalinakin kautta. Ei lähde vieläkään laukaus. Nyt Vileen tulee tuonne oikealle kaistalle. Pelaa vielä Kalinakille. Nyt lähtee laukaus, mutta se suoraan Hämäläistä päin tulee. Sitten uudestaan Kalinak. Kalinak ampuu kiekon maaliin! Siinä piidataan laukausta, mutta sitten kun kanadalainen sitä käyttää, niin peli on tasan. Wyatt Kalinak maalin tekijänä ja ylivoimamaalit tämän illan osalta tasan 1-1. Tämä ensimmäinen yritys suoraan Hämäläisen mailaan. Sitten jälkimmäinen. Hänelle tanssii siinä aikansa. Odottaa, että Hämäläinen menee tilanteesta. Piitulainen. Hynninen. Apadonado, Piitulainen. Tulee siihen niin sanotusti laukaisusektoriin, luo itselleen tyhjän tilanne, syöttöä kuitenkaan ikinä tulee lapaan. Haatanen hakee pelin, Apadonadolle menee ohi. Loistopaikka, siinä pystytään hyökkääjälle luomaan. Sitten viivaan Ellis, Johansson, Ellis ottaa tyhjät pois, laukaus, Partosak torjuu. Haatanen levittää käsiä. Thomas Olsen, Persson,
Se Arola Persson, vielä kerran Arola, Juuso Arola hakee etukulmaa, Bartosak tulee melko väkevästi vastaan! Maxelis! Jukurit lyö playout-sarjan tasoihin ja tämän illan ykkössankari on numero 7 Maxelis! B-pisteen kaarelta suoraa syötöstä kiekko ohi Bartosakin ja tämä sarja on tasan.